Jahas, tervehys mua. Eiköhän sitä pitäisi ruveta vaikka kahtelemaan junnulle kulma mönkiä ajelut. Tässä on ollut muutama päivä raitista keliä, taisi ottaa 4-15 käyvät tuossa pakkanen. Ja eteen alkoi joku 8 astetta, niin pitäisi varmaan ruveta testaamaan tämä mönki, että lähteekö tämä käyntiin. Ja vieläkö akussa on virta? Se on nyt seisonut siitä asti, kun minä laitoin sen akun paikalle. Katsotaanpa tuota, että mikä siitä tulee. Tehän se vihoa ja viime. Annettaan se siinä vähän sen lämmitän. Ennen kuin rupeaa rälläämään isommin. Nää lopuksi tuossa
käytin tuossa on se kaukossa juttu, että siitä sopi virrat poikkeen koko onne. Tai se pitäisi saada sammumaan, niin käytin sen koko oppinaan pois päältä, niin kun lukkoon pistin ja pois, niin sitten lähti heti tiimileikkiin. Vaikka minä sitä aukipäin painin useamman kerran tuossa starttailessa, mutta oliko joten ne jumissa, niin en ole se sammu. Sillä taittaa kuljettaja odotella jo, että pääsee ajaamaan. Tähän hetki lämmintä, niin kohta piässä.
Joo, eiköhän jätetä se siihen ajelemaan. Tuntuuhan tuo pikkuhiljaa taas vahtia löytyä. Ei se nyt ihan hetkiä ajanutkaan hirveästi sillä, että... Tuntuuhan tuo hauskaa olla, saapii vähän rällätä. Sitä vartenhan niitä on. Pahan tekemistä aina tälleen, kun sopii vaan keliä ajelee. Nyt rupeaa olemaan jäässä tuo onneksi tuo radan pohja, kun sillä oli vähän niinku semmonen kostee kerran. Lumityö teki tuosta sitä poikkeen. Siinä oli semmonen kostee kerros pinnassa. Tai tuolla pohjalla, niin jääty aika hyvin nyt tuohon, kun tuli pakkasia. Ei ihan kokonaan nurmita tämmönen ruvain. Eipä mitään. Mönkiä toimii ja kukkuu ja annetaanhan junnu sillä ajelee. Alata aihe. Respa.